Tervetuloa kotimaailman asuntoon. Tässä tullaankin tähän valosaan keittiö kautta olohuoneyhdistelmään ja tämä asunto on varustettu myös ilmalämpöpumppu. Huoneistot on varustettu täyskokoisella keittiöllä, eli täältä löytyy keittovarusteet, uunit, leivänpaahtimet, vedenkeittimet, kahvinkeittimet, kaikki mitä normaaliin elämiseen tarvitaan. Asunnosta löytyy myös ruoan säilymiseen täyskokoinen jääkaappi, pakasti. Tässä on viihtyisäksi sisustettu makuuhuone, eli tässä on kyseessä kaksio, eli yksi makuuhuone ja meillä yleensä varustellaan kahdella eri 80-senttisillä sängyllä. Tästä asunnosta löytyy myös iso parveke. Ja tässä meillä on kylpyhuone, täältä löytyy sauna, suihku ja täyskokoinen pesukone. Tästä asunnosta löytyy myös ylimääräistä säilytystilaa, eli jos olet meillä pitempään asumassa, niin tavaroita voi säilyttää näin. Tervetuloa kotimaailmaan!